Tämän videon jälkeen toivottavasti ymmärrät vähän paremmin, mitä funktion käsite tarkoittaa. Lähdetäänpä ihan ensimmäiseksi kauppaan ostamaan omenoita. 1 kilogramma omenoita maksaa 2 euroa. No mitä enemmän omenoita ostat, niin sitä enemmän joudut niistä maksamaan. Eli hinnan ja kilomäärän välillä on riippuvuussuhde. Hinta riippuu kilomäärästä. Tämä riippuvuussuhde voidaan ilmaista funktion avulla. Eli koska hinta riippuu kilomäärästä, niin sanotaan, että hinta on kilomäärän funktio. Otetaan toinen esimerkki. Ympyrä. Tässä meillä on ympyrä, jonka säde eli R on 5. Silloin sen ympyrän pinta-ala eli A voidaan laskea kaavalla pi kertaa säde toiseen. Eli tämän ympyrän pinta-alaksi tulee pi kertaa 5 potenssiin 2, eli noin 78,5. Ainut asia, mikä pitää tietää ympyrän pinta-alan laskemiseksi, on sen säteen pituus. Eli ympyrän pinta-ala riippuu sen säteen pituudesta. Eli koska ympyrän pinta-ala riippuu säteen pituudesta, tämä sama asia voidaan ilmaista, että ympyrän pinta-ala on sen säteen funktio. Otetaan vielä kolmas esimerkki. Suora kulmio. No suorakulmion pinta-alahan laskemiseksi tarvii tietää sen kannan pituus ja korkeuden pituus, jolloin sen pinta-ala voidaan laskea kanta kertaa korkeus, eli A on yhtä kuin AH. No, koska suorakulmion pinta-ala riippuu kannasta ja korkeudesta, niin voidaan sanoa, että suorakulmion pinta-ala on sen kannan ja korkeuden funktio. Ensimmäisessä hinta riippui kilomäärästä, eli hinta oli kilomäärän funktio. Toisessa ympyrän pinta-ala riippui sen säteen pituudesta, eli pinta-ala oli sen säteen funktio. Kolmannessa suorakulmion pinta-ala riippui sen kannan ja korkeuden pituuksista, eli suorakulmion pinta-ala on kannan ja korkeuden funktio. Funktio ilmaisee suureiden välistä riippuvuutta.